Murekkeen valmistukseen tulee valita jauheliha, joka valmistetaan poron leikkolihasta. Vaihtoehtoisesti voidaan käyttää naudanlihaa tai sikanautaa. Sidosaineena käytetään korppujauhoja, vettä ja kananmunaa, lisäksi sipulia, suolaa ja mausteita. Perinteisellä tavalla valmistettuna kyseiset raaka-aineet lisätään sellaisenaan. Mahdollisuus on myös käyttää teollisesti valmistettuja mausteseoksia, joissa kyseiset raaka-aineet ovat kuivattuina. Lisäarvoa ja makua saadaan lisäämällä mureken massaan esimerkiksi lämmin savurouhetta, kasviksia, sieniä ja yrttejä, joko tuoreena tai kuivattuna. Myös eri eläimistä saatavaa lihaa voidaan yhdistää. Hyviä yhdistelmiä ovat esimerkiksi poro ja sika sekä karitsa ja nauta. Eri yhdistelmiä voidaan käyttää tuomaan tuotteeseen rasvaisuutta, jolloin tuote on mehevämpi.